Korkeushyppääjä Osku Torro oli kovassa hallikunnossa jo viime kaudella, mutta nyt hyppy kulkee vielä paremmin. Osoituksena siitä Torro hyppää uuden upean Suomen ennätyksen. 2.33 tietenkin hallitulos. Tulos on myös maailman kakkostulos maailmassa. No se pieniä ihan semmosia mentaalisia juttuja, mitä mä pystyn nyt pitämään mielessä, että se hyppääminen tuntuu helpolta ja siinä on hyvä rytmi ja jalat liikkuu, ei siinä. Hyvin pienistä asioista tämä on kiinni kyllä. Myös Jussi Viita ylitti Pariisin EM-rajan tuloksella 2.24. Näin korkeudessa nähdään kaksi suomalaishyppääjää. Tää oli nyt tän hallikauden tavoite ja täytyy nyt sit miettiä uudestaan, että nyt Osku hyppäsi samalla tuon A-rajan tuonne Daeguun, niin 2.8 on sitten B-raja Daeguun, niin se voisi olla sitten seuraava tavoite.